Moro! Nyt tulee kauan odotettu suuri ETF-video, mitä multa on useasti toivottu. Ja tällä videolla mä kerron, että miten mä sijoitan indeksi-ETF-rahastoihin ja mitä asioita siinä kannattaa ottaa huomioon, että saa varmasti sen parhaan mahdollisen tuoton. Ja tämä video on tehty yhteistyössä Varallisuussuunnittelu Viisauden kanssa. Ja tämä on oikeastaan kokonaan heidän ansiota, että tämä ylipäätään tapahtuu, koska mä lähetin tämän videon käsikirjoituksen ja nyt myös tämän videon heidän asiantuntijoilleen tarkistettavaksi. Eli mun ei tarvitse itse nähdä sitä hirveätä työtä, että mä tsekkaan 5 kertaa, että kaikki on varmasti oikein, vaan tämä on nyt asiantuntijoiden tarkastama, että mä en puhu ihan paskaa täällä teille kaikille. Ja tämän videon rakenne on semmoinen, että aluksi käydään läpi tarkasti vielä, että mitä ne indeksi-ETF-rahastot on, että kaikki ymmärtää. Sitten käydään läpi, että mitkä asiat estää sua saamasta sitä indeksituottoa, minkä sä haluat niihin sijoittamalla. Sitten mä kerron tarkemmin, mitä Viisaus tekee, ja lopuksi mä kerron, että mihin indeksi-ETFiin mä oon itse sijoittanut viime aikoina. Lähestulkoon kaikki mun rahat, mitä mä nyt sijoitan. Ja kertauksena nopeasti, indeksi-ETF-rahastohan on tänne rahasto, mikä sijoittaa useisiin osakkeisiin, koittaa seurata sijoittamalla niihin osakkeihin jotain indeksiä, vaikka koko maailman indeksiä, mikä sitten tuottaa koko maailman osakemarkkinoiden keskimääräisen tuoton. Ja se ETF tarkoittaa, että se on pörssilistattu, eli sä voit ostaa mistä tahansa pankista sen pörssilistatun ETF-rahaston ihan niin kuin osakkeen. Et samalla tavalla kuin sä voisit ostaa vaikka Nordean osakkeita sinne sun arvo-osuustilille, niin sä voit ostaa sitä indeksi-ETF:ää. Ja asiat, mitkä saattaa ja meneekin pieleen, osa näistä ei voi kokonaan välttää, mutta tässä on asiat, mitkä estää sua saamasta sitä indeksin tuottoa täysmääräisenä. Ensimmäinen, mitä ei voi välttää, on rahaston kulut. Siinä tulee aina vähän kuluja, kun sitä rahastoa pyöritetään, ja ne vähennetään siitä tuotosta. Sitten toinen, kaupankäyntikulut. Sun pankki ottaa aina pienen korvauksen siitä, kun sä sijoitat johonkin pörssilistattuun. Sitten on sun oma hölmöily. Mä sanon, että ihmiset menettää eniten tähän omaan hölmöilyyn niitä tuottoja. Sitten on verot, ja sitten viimeisenä, aika epätodennäköinen, mutta ihan kuitenkin olemassa oleva asia, että se, kuka sitä rahastoa pyörittää, se firma menee konkurssiin tai niille tapahtuu jotain omituista. Ja lähdetään purkaan tätä ongelmien välttelyä noista kuluista. Tietenkin yksinkertaisin tapa minimoida ne kulut on vaan katsoa sellainen indeksi-ETF, missä on pienimmät mahdolliset kulut. Ja se vähän riippuu, mihin indeksiin se sijoittaa. Osa indekseistä on kalliimpia seurata ja osa halvempia, mutta niiden pitäisi olla, mun mielestä hyvä lähtökohta pitäisi olla, että 0,2% tai alle. Mun mielestä tuommoiset koko maailman indeksiin sijoittavat, niitä on vaikea löytää hirveästi 0,2 halvemmalla, mutta sitten jos sä haluat sijoittaa vaikka vaan isoihin jenkkiyhtiöihin, seuraamalla vaikka SP500-indeksiä, niin mun mielestä siinä taitaa olla halvimmat luokkaa 0,04%, eli todella pienet kulut. Ja usein kun puhutaan kuluista, niin puhutaan nimenomaan vaan niistä indeksi-ETF:n kuluista, että paljon se vuosikulu, mutta jos noi sun summat on vähän pienempiä, mitä sä sijoitat, niin sulla alkaa menee aika paljon niihin kaupankäyntikuluihin, mitä sun pankki ottaa aina, kun sä siirrät rahaa sinne indeksi-ETF:ään. Ja mä en ole tähän niin törmännyt, koska mulla on aika isoja noi summat, millä mä yleensä sijoitan. Siis harvoin sijoitan vaikka alle 10 000, ja ne on yleensä sillain ne kulut, että siinä on joku minimi. Nämä nyt riippuu pankeista tosi paljon, ja mä en tiedä, koska mä en niinku ikinä sijoita mitään vaikka 200 tai 500, mä en muista näitä ulkoa. Mutta yleensä mitä pienempi se summa, niin sen suurempi se prosentuaalinen osuus, mitä siitä sun summasta, millä sä haluat ostaa, menee niihin kuluihin. Ja mä katsoin, että esimerkiksi, no toi on aika helppo katsoa vaikka, että jos kuvitellaan, että sijoitat 200 € ja menee vaikka 15 € kuluja, niin silloin se on 7,5% siitä rahasta menee niihin kuluihin. Mä en tiedä, ottaako mikään noin isoja kuluja. Mutta sitten todellinen, mikä on olemassa, tai ilmeisesti aika suosittukin, ennen oli vissiin ilmaisia johonkin ETFiin, mutta nykyään jos Nordnetissä sijoittaa joka kuukausi ETF:ään, niin sitten menee 2,5 € joka ostoksesta. Ja jos siinä olisi toi sama 200 €,
niin sitten se on 1,25% kuluja, mikä on, se on mun mielestä se on aika kova, että kun vertaa noihin 0,04 vaikka, niin aika monta vuotta saa rullata, että sulla on mennyt enemmän kuluja siihen rahastoon kuin niihin kaupankäyntikuluihin. Sitten tuossa on kuitenkin sellainen mielenkiintoinen seikka, jos sitä rupeaa niin kuin optimoimaan, että sä rupeat kerään sitä rahaa sun tilille ja sitten sijoittaa harvemmin isomman määrän, jolloin niihin kaupankäyntikuluihin menee vähemmän rahaa. Mutta sitten se voi laskea sillä lailla, että jos oletetaan, että markkinoiden tuotto-odotus inflaation jälkeen, itse asiassa tässähän ei muuten edes tarvitse vähentää inflaatio, silloin se on melkein 9% tai jotain, se tuotto-odotus, niin joka kuukausi, kun ne rahat makaa siellä sun tilillä, niin sä menetät sitä tuottoa. Ja tässä oli nyt, mä olin laskenut 7%, että se on noin 0,6% kuukaudessa, eli sen verran se maksaa pitää sitä rahaa siellä tilillä. Mä voisin tehdä tästä, mä teen tästä erillisen videon, mä rakennan se Excelin, minkä te voitte kaikki ladata, mihin voi pistää kulut ja niitä summia, mitä haluaa sijoittaa, ja sitten se laskee, että kannattaako sijoittaa joka toinen kuukausi vai 4 kuukauden välein vai kuinka. Mutta se on aika monimutkainen. Ja sitten jos on tosi pienet ne sijoitussummat, että sulla kestäisi vaikka 500 € kerätä koko vuosi, niin sitten se voi olla oikeasti, että on halvempi sijoittaa johonkin pankin omaan rahastoon. Niissä on yleensä kovemmat kulut. Esimerkiksi mä katsoin, että Nordnetin oma SP500-rahasto, niin siinä on kulut 0,25, eli noin 5 kertaa enemmän kuin siinä ETF:ssä, mutta siitä ei mene ollenkaan rahaa, kun sä sijoitat sinne Nordnetin omaan SP500-rahastoon. Ja on toikin aika halpa toi Nordnetin SP500-rahasto, jos vertaa johonkin pankkien tämmöisiin aktiivisesti hoidettuihin rahastoihin, missä joku koittaa jollain perusteella poimia sinne hyviä osake- ja velkakirjoja, niin niissä on kulut luokkaa 1,3 suosituimmissa prosenttia vuodessa. Eli on ne pankkien omat indeksirahastotkin on paljon halvempia kuin ne aktiivisesti hoidetut rahastot, mutta mä teen niistä eri video. Ja noi kulut on mun mielestä semmoinen asia, minkä optimointiin ihmiset aika paljon keskittyy. Ja se on ihan hyvä, koska siis ei se nyt niin kuin kovin iso homma ole kerran miettiä sitä kunnolla, koska kun sä lasket vaikka sen sopivan sijoitusfrekvenssin ja summat ja kohteet, niin siis kyllä se voi olla luokkaa 0,5% tai jotain lopputuloksesta. Ja jos sulla on siellä niin kuin 25 vuoden päästä vaikka 200 000, niin siitä joku 0,5%, niin se on oikeasti ihan rahaa. Et jos sä nyt käytät tunnin pari siihen, että sä mietit sen kunnolla, niin kyllä siinä tuntipalkoille pääsee. Mutta sen sijaan, missä ei pääse tuntipalkoille päinvastoin, on se, että ruvetaan soveltaan. Eli kun oikeasti se menee sillä, että jos sijoitat sinne indeksi ETF:ää ja sä haluat sen indeksin tuoton, niin se hommahan toimii sillä, että sä ostat sitä ja sit sä omistat sitä ja sit sä saat sen tuoton. Ja jos sä teet mitä tahansa muuta kuin noita kahta, niin sä et saa enää sitä tuottoa. Et monellahan on tavoitteena, että sais paremman tuoton kuin se indeksin tuotto. Kukaanhan ei rupea niinku myymään niitä ETF-rahastoja tai osakkeita ylipäätään sen takia, että hei, nyt tulee liikaa rahaa, että mä myyn nää, että tulisi vähän huonompi tuotto. Et se tavoite on aina saada enemmän rahaa, mutta tämä on ehkä mun oma mielipide. Tämä nyt edustaa vaan mun omaa Lauri Vuohensillan mielipidettä. Tämä ei todennäköisesti välttämättä edusta viisauden kavereiden mielipidettä, mutta tämä on mun oma semmoinen näkemys on se, että kukaan ei tiedä, mihin nuo kaikki jutut menee tuolla. Varsinkin indeksi, että jostain yhdestä osakkeesta jollain voi olla joku niin kuin haisu, ja mäkin olen siinä nyt vähän onnistunut aina välillä, mutta noista indekseistä kukaan ei tiedä, mihin ne on menossa, ja koska kukaan ei tiedä, mihin ne on menossa, niin todennäköisesti ne on menossa ylöspäin, koska sitä osakkeet tekee, että siellä on odotus, että ne menee ylöspäin, ja sen takia niihin sijoitetaan. Ja kun odotus on, että menee ylöspäin, niin aina kun saat sitä rahaa pois sieltä, niin todennäköisin juttu, mitä tapahtuu, on se, että se sun tuotto-odotus laskee. Sitten on englanninkielinen sanonta, että miten se menee, että time in the market beats market timing. Että tärkeintä on vaan olla koko ajan siellä markkinoilla. Ja jotta sä pystyt olemaan siellä koko ajan siellä markkinoilla, niin siihen tarvitaan vähän semmoista mielenlujuutta,
koska tämähän on aika semmoinen, sanotaan, että se on riskisijoitus, jos sulla on 100% osakepaino, eli sä omistat vaan osakkeita sen indeksi ETFn kautta. Ja se riski ei tarkoita tässä tapauksessa sitä, että sä menetät kaiken. Jos joku SP500 tai maailman indeksi menee nollaan, niin täällä on aika paljon pahempia ongelmia meillä kuin se sijoitussalkun arvo, vaan sijoittamisessa usein kun puhutaan riskistä, niin se tarkoittaa sitä, että kuinka paljon se arvo vaihtelee. Ja indeksit vaihtelee aika paljon, siis voi mennä -50, voi mennä varmaan enemmän, en tiedä mikä on pahin, mitä on tapahtunut, en muista ulkoa. Ja sitten toikin on, että mikä on niin kuin pahin asia, mitä on tapahtunut, niin se on vaan, että mitä on tähän mennessä tapahtunut. Voi käydä aina paljon huonomminkin, kukaan ei tiedä. Niin tämän takia on tärkeää, niin kuin mä kehotan, että tutustutte, kattelette vähän niitä edellisiä lamoja, että kuinka paljon se meni alas, kuinka nopeeta, ja sitten kattelette, kuinka se tuli ylös sieltä. Ja mun mielestä, kun sä tutustut historiaan, niin sitten kun alkaa tapahtua jotain vähän samankaltaista, niin sitten sä ymmärrät sen paremmin ja se ei tunnu niin pahalta. Kannattaa tehdä sellaisia mentaalia harjoituksia, että sieltä häviää puolet niistä sun rahoista. Paljonkohan mulla on parhaillaan mennyt salkku alas? Kyllä mulla varmaan 40% on mennyt alas pahimmillaan. Ja sitten lisäksi semmoinen, mutta tämä onkin hyvä pointti, mulla on tästä erikseen vanha video, mä pistän sen tuonne kuvaukseen YouTubessa, mutta kannattaa myös ottaa huomioon se, että kun sulla on kaikki hyvin sun omassa elämässä, niin sä siedät sitä salkun roskiin menoa paremmin. Mutta sitten jos sulla sattuu olemaan vaikka avioero ja vähän hässäkkää firmassa, että työntekijät menee ja tulee, ja sitten se salkku menee roskiin, niin se on vähän haastavampi tilanne. Eli kannattaa niin kun tiedostaa aika paljon noita eri asioita, mitkä siihen omaan henkiseen hyvinvointiin vaikuttaa. Että tämmöinen 100% osakesalkku, niin se ei varsinaisesti paranna sitä henkistä hyvinvointia. Ja mun mielestä sekin on sellainen asia, mikä kannattaa tiedostaa, että jos sä oot vähän taipuvainen stressaa, niin se on ehkä parempi ottaa joku vaikka ottaa joku, mun täytyy katsoa joku semmoinen, on noita ETF:iä, mitkä sijoittaa myös niin kuin korkoihin, kaikkia tämmöisiä vähemmän riskisiä instrumentteja, että sä voit ottaa vaikka 50-50, jolloin se tuskin menee, että jos osakkeet menee 50% alas, niin sitten sun salkku menee ehkä vain 30% alas. Niin se, että sä menetät vähän sitä tuottoa, mutta sun mielenterveys pysyy ehyenä, niin se voi olla ihan hyvä diili, ei sitä kannata sillä niin kuin väheksyä. Että kannattaa tässä kohtaa oikeasti miettiä, että onko mä sellainen ihminen, että mä haluan sijoittaa pelkästään niin kuin täyspainoisesti osakkeisiin, vaikka se onkin indeksi ETFn kautta, niin siinä on ihan elämyksiä luvassa todennäköisesti. Ja sitten toinen mielenkiintoinen, mikä on, ehkä tämäkin liittyy vähän tähän tavallaan tuotto vs. mielenterveys. Usein jos sattuu olemaan sillä, että aloitetaan vaikka sijoittaminen, tai ollaan peritty jotain, tai jostain vaan tulee kerralla vähän enemmän rahaa, ja sitten sä haluttaisiin sijoittaa sinne indeksi ETF:ää, niin siinähän on yleisin kauhu, että mitä jos se laskeekin sit kun mä oon sijoittanut, että kyllähän niin voi käydä, mutta odotus on kuitenkin, että se nousee, sen takiahan sä oot sinne sijoittamassa. Ja sitten on tämmöinen matemaattinen malli, millä yleensä perustellaan sitä, että sitä rahaa ei laita kerralla sinne. Mitäköhän se on suomeksi? Onko se joku cost averaging? Tämmöinen, että ostetaan vaikka, jos sulla on vaikka 100 tonnia rahaa, niin sä ostat 30 000 tai 33 000 kerran kuukaudessa 3 kuukauden ajan. Ja sitten idea on se, että jos se onkin vaikka ensi kuussa halvempaa kuin tässä kuussa, niin sitten se sun 33 000 euroa saa enemmän silloin niitä osuuksia siitä rahastosta, jolloin se keskihinta on halvempi, jolloin sä oot teknisesti saanut ne halvemmalla. Tuossa mallissa on vaan se ongelma, että yleensä ne osakkeet menee ylös, ja mä kaivoin tähän tutkimuksen, koska mun mielestä tämä on sellainen asia, mihin moni uskoo ihan raivolla tähän, että tasaeris ostetaan joku, suomeksi sanotaan, että ajallinen hajauttaminen. Moni uskoo tähän, mutta mä löysin tämmöisen tutkimuksen, näitä on monia muitakin, ja se löydös on yleensä aina tämä täsmälleen sama. Eli tässä tutkimuksessa oli 12 kuukauden sijoitusjakso, mistä ekat 3 kuukautta käytettiin siihen ajalliseen hajauttamiseen. Ja nämä on tehty MSCI maailmanindeksiin,
ja ajankohta, miltä on dataa käytetty, on 76-22. Eli maailman indeksiä todella pitkä tämä niin kuin aika, mistä haettiin näitä, testattiin näitä eri ajanjaksoja. Ja lopputulos on se, että 68% kerroista, niin se, että sä vaan lyöt kaiken kerralla sinne, tuottaa paremmin. Eli sama vähän kuin toi 100% osakepaino vs. pienempi osakepaino, niin tämä on matemaattisesti parempi lyödä ne kerralla, mutta sitten taas henkisesti mä sanon, että se on jopa mua niin kuin, sillä vaikka mä täysin ymmärrän tämän kaiken, niin jopa mua kylmäs laittaa ne Nvidia-rahat kerralla sinne. Kyllä mä ne pistin sinne ja nehän on nyt mennyt ylös, että kyllä niin kuin, että jos en olisi laittanut niitä kerralla, olisin makuuttanut niitä tilille, niin kyllä sekin harmittaisi. Ehkä tämä on vähän semmoinen, niin kuin miten sä ajattelet, että monelle se on pahempi, että sä ns. Niin kuin häviät, että play not to lose, mutta sitten taas jos on tällainen play to win. En tiedä, miksi mun pitää puhua näin paljon englantia tässä. Ehkä se johtuu siitä, että mä oon tätä koko sijoitushommaa pääasiassa käsitellyt englanniksi ja kaikki materiaali, mitä mä kulutan ja luen, on yleensä englanniksi, niin kuin nämä tutkimukset esimerkiksi. Mutta joo, että hävitään vähän, niin se tuntuu paljon pahemmalta kuin se, että voitetaan enemmän. Tai niin kuin se jotenkin se koetaan tärkeämmäksi. Mutta joo, se siitä omasta säheltämisestä. Eli koittakaa pitää ne rahat siellä markkinoilla, älkää koskeko. Ja sitten siinä on se hyvä puoli, että jos te tarvitsee niitä rahoja mihinkään, niin ei teidän, niin kuin, että ne menee siellä, vaikka niitä ei seuraa. Että älkää vaikka katelko niitä ollenkaan, jos se tuntuu pahalta. Ja sitten mennään hajautukseen ja riskienhallintaan. Ja mä en tuossa alussa sanonutkaan, mutta sillä on myös niin kuin, no tää on ehkä aika monimutkainen aihe, että mihin indeksiin sun pitäisi sijoittaa, koska esimerkiksi SP500 on historiallisesti vissiin tuottanut paremmin kuin koko maailman indeksi, mutta eihän se nyt ottaa, että se jatkuu sillä lailla. Mä itse uskon siihen, että parasta on sijoittaa koko maailman indeksiin. Tärkeintä on kuitenkin se, että ne on niin kuin hajautettu mahdollisimman laajasti, koska jos sä sijoitat, en mä nyt tiedä, olisikohan jotain tosi, no ehkä esimerkiksi jos sä sijoitat vaan vaikka johonkin ETF, mikä sijoittaa ainoastaan Eurooppaan, niin se on aika huono idea, koska Eurooppa on aika pieni osa maailman taloutta, ja täällä voi mennä hyvin tai huonosti, mutta siinä on todennäköisesti paljon enemmän vaihtelua, semmoista vaihtelua, millä ei ole mitään tuotto-odotusta, kuin verrattuna koko maailman osakemarkkinoihin. Eli kannattaa mahdollisimman laaja hajautus ottaa. Ja tuo SP500, vaikka ne on amerikkalaisia firmoja, niin ne on globaaleja toimijoita, ja sen takia se niiden osuus on niin iso, että ei se nyt varmaan hirveästi mene pieleen, vaikka ottaa vain SP500stakin. Ja sitten noissa itse ETF-rahastoissa, niin niissä on myös eroja, miten se on toteutettu sen riskin kannalta, että niitä on semmoisia synteettisiä rahastoja, mitkä ei oikeasti omista niitä osakkeita, vaan ne on tehnyt sopimuksen vaikka jonkun pankin kanssa, että se pankki maksaa sille rahastolle sen verran, mitä se indeksi tuottaa. Ja niissä on kaikkia vakuuksia ja jotain, mutta on siinä silti sellainen riski, että joku siitä ketjusta menee vaikka konkurssiin, niin sitten te ette omistakaan mitään, ja te voitte niin kuin menettää ne sijoitetut rahat, kun sitten taas on tämmöinen full replication rahasto, mikä oikeasti omistaa niitä osakkeita. Ja tossakin totta kai, jos se menee konkurssiin, vaikka se pankki mikä sitä, tai sijoitusfirma, mikä sitä pyörittää, niin voi siinäkin kestää jonkun aikaa ennen kuin te tuutte ne rahat saamaan, mutta te kuitenkin aidosti omistatte ne osakkeet, eli se on paljon parempi tilanne. Mutta jos on niin kuin todella suuri summa rahaa, mikä on teille äärettömän tärkeä, niin esimerkiksi mä oon kyllä ajatellut, että että jos mä haluan sijoittaa siihen maailmanindeksiin, niin mä en laita miljoonaa, mun ainoata vaikka, että kuvitellaan, että mulla on 1 000 000 rahaa, niin mä en pistä sitä mun ainoata milliä yhteen ETF, koska ihan yhtä hyviä vaihtoehtoja löytyy todennäköisesti kuin 3 tai 4, niin mä voin jakaa sen vähän useampaan, niin jos yksi menee jotenkin roskiin ja ne rahat on jumissa jossain koko vuoden, niin sitten on todennäköisempää, tai siis silloin mulla on ne 3/4 rahoista käytettävissä, jos mä tarviin niitä johonkin. Joo, toi oli ehkä vähän sekava, mutta tollain noin.
Ja sitten mennään suosikki varkaaseen eli verottajaan. Ja näissähän on hyvä puoli näissä indeksi-ETFissä se, että kun ei käydä sitä kauppaa, niin ei tule niitä realisoituja voittoja. Eli jos ne vaan on ne rahat siellä rahastossa, niin verottaja ei saa mitään ennen kuin sä otat ne ulos sieltä. Et ainoa, minkä tässä voi ryssiä, on se, että sä ostat vahingossa tai tarkoituksella semmoista indeksi-ETFää, mikä maksaa ulos ne osingot, mitä ne indeksin yritykset maksaa sille rahastolle. Ja jos sä ostat tämmöisen, niin silloin niistä osingoista tietenkin menee koko ajan veroa. Ja ok, jos sä nyt satut tarviin just sen osingon verran rahaa joka vuosi, niin se voi olla ihan kätevää. Mutta jos otat semmoisen, mikä ei maksa niitä osinkoja ulos, niin aina sä voit myydä sitä sen verran, kun sä tarvit rahaa. Et verotuksen kannalta se lopputulos on ihan sama. Et ainoa ero on se, että jos et tarvii mihinkään rahaa ja sitten sä sijoitat ne uudelleen, niin jos sulla on semmoista rahastoa, mikä maksaa ulos ne osingot, niin sä joudut maksaa niistä verot, ja sitten sulla on vähemmän sijoitettavaa, jolloin se verottaja pääsee sinne korkoa korolle ilmiön väliin, ja sun tuotot laskee aika paljon sitten pitkällä aikavälillä. Ja sitten kanssa tuohon liittyen, että jos sä haluat myydä niitä rahoja, niin jos sä ostat tosi pieniä indeksi-ETFiä, niin niillä voi olla vaikeampi käydä kauppaa kuin isoilla. Mä löysin netistä tämmöisen rajan, että jos on yli 1 miljardi euroa sijoitettuja varoja, niin silloin sillä ETF:llä käydään niin paljon kauppaa, että sitten on tosi helppo päästä eroon milloin vaan. Toi oli itse asiassa vähän pienempi toi, mihin mä sijoitin. Se oli vain 0,5 miljardia, mutta se oli tosi uusi rahasto. Että mä kyllä uskon, että ajan saatossa se kasvaa kyllä varmasti yli 1 miljardiin euroon. Ja ainakin niitä sai ostettua kyllä ihan hyvin, ei ollut mitään ongelmia siinä. Ja sitten osa indeksi-ETFistä, niin niissä voi olla joku valuuttasuojaus, koska me ollaan Euroopassa ja sitten tosi iso osa niistä yrityksistä on Jenkeissä, joten ne on niin kuin dollarimääräisiä ja sitten se dollari ja euron kurssi vaikuttaa siihen. Ja se nyt vaikuttaa miten sattuu, mutta jos sua huolestuttaa miten se vaikuttaa, niin sä voit ostaa valuuttasuojatun indeksi-ETFn, jolloin se ei vaikuta, mutta sille valuuttasuojaukselle, niin kuin kaikille tämmöisille suojauksille, korkokatoille ja kiinteähintaisille sähkösoppareille, niin ne on sitten kuitenkin keskimäärin kalliimpia. Eli jos ei sulla ole mitään erityistä syytä suojautua siitä valuuttariskiltä, niin ei kannata. Ja sitten seurantaero, eli se, että kuinka tarkasti se seuraa sitä indeksi-ETFää, niin siellä oli netissä tuommoinen luku kuin 0,5 saisi olla korkeintaan virhe. Noita yleensä kun katsoo, niin ne on kyllä paljon tarkempia. Mutta joo, siinä se oli. En tiedä kuinka helvetin sekava video tämä oli. Ainakin tämä on ilmeisesti aika pitkä. Ja sitten ennen kuin mä kerron mitä ETFiä mulla on, niin mä voisin kertoa vähän viisaudesta, eli videon yhteistyökumppanista ja faktatsekkaajasta. Oli siellä vähän niitä mun omiakin mielipiteitä. Ja nyt ennen kuin mä kerron, mihin indeksi-ETFiin mä oon sijoittanut, niin videon yhteistyökumppanista lisää. Eli Viisaus tekee riippumatonta sijoitusneuvontaa. Ja mitä eroa on ns. Tavallisella ja riippumattomalla sijoitusneuvonnalla on se, että tavallinen pankin sijoitusneuvoja, niin sillä on 2 roolia. Se on sijoitusneuvoja, mutta se on myös myyntimies. Ja se koittaa myydä niitä pankin omia rahastoja ja muita tuotteita teille, jolloin siinä on aina vähän sellainen konflikti niissä intresseissä, että onko se nyt pankin vai sun puolella. Sä et oikein ikinä tiedä, mikä se on se suhde. Mutta riippumaton sijoitusneuvoja, niin sillä ei ole mitään tuotteita, mitä myydä sulle. Eli siihen sä voit luottaa, että se ajaa ainoastaan sun etua. Ja varsinkin jos sä oot kiinnostunut tämmöisestä passiivisesta, matalakuluisesta sijoittamisesta, niin sun pankin sijoitusneuvoja tuskin tämmöistä tulee sulle neuvoon, koska tässähän on nimenomaan idea minimoida ne kulut, ja sijoittajan kulut on pankin tuotto, eli yleensä pankkeja ei kiinnosta tämmöisessä hirveästi jeesailla, mutta riippumaton sijoitusneuvoja, niin se kyllä tämmöisessä mielellään opastaa, koska vaikka mä tämän tässä kävin läpi, niin tämä on aika monimutkaista. Sitten kuitenkin, kun sitä ruvetaan oikein viimeisen päälle hieroon, ja sitten plus, että
mun mielestä se psyyke on se isoin juttu. Et vaikka sä niin kun tavallaan pystyisit tekemään ehyen suunnitelman, niin mua ainakin, niin mua rupeaa vähän hirvittää jossain kohtaa, että meneekö tämä varmasti oikein. Ja silloin on kiva kysyä joltain, ottaa vaikka muutama tunti aikaa viisauden kavereilta ja käydä vielä se oma suunnitelma läpi, että siellä ei varmasti ole mitään isoja kämmejä. Mulla ei ollut mitään isoja kämmejä, mutta löytyi sieltä pientä viilattavaa, millä saadaan vähän tuottoa paremmaksi. Eli viisaus.fi. Käykää tsekkaan sieltä ja voitte sanoa multa terveisiä, että Lauri suositteli. Ja sitten ne mun omat indeksi-ETF:t. Mä en nyt muista niitä ulkoa, mutta mä pistän ne tähän ruudulle näkyviin. Eli mulla on tää, mikä sijoittaa koko maailmaan, paitsi jenkkeihin. Ja tässä ei ollut, tää oli muuten kaikkien näiden mun normien mukainen, mutta se on vähän pieni vielä, koska se on niin uusi. Ja sitten mulla on tää perus SP500, millä mä maustan se. Ja sitten näiden lisäksi mä sijoitan myös jonkun verran tämmöiseen small cap indeksiin, mikä sijoittaa pieniin yrityksiin. Ja tämä on aika monimutkainen aihe. Sillä on vähän parempi tuotto-odotus ja toteutuneet tuotot historiassa kuin isoilla yrityksillä. Mä voin tehdä siitä erikseen videon, mutta ylivoimaisesti suurin osa, mä en nyt päättänyt tarkkaa suhdetta, mutta ylivoimaisesti suurin osa menee vaan näihin 2 indeksi-ETF:ään. Ja sillä saa tosi halvan sijoitussalkun, missä on tosi hyvä hajautus. Kannattaa itse tutustua aiheisiin, mutta kyllä niin noista toi mun mielestä ihan hyvä lähtökohta. Joo, en tiedä kuinka pitkä video oli. Kirjoittakaa kommentteihin, jos katsoitte koko paskan, ja kiitos.